palmusunnuntaita temppeliaukiolta. Vuosikymmeniä sitten kukaan ei voinut aavistaa, että näiden kallioiden sisään louhitaan kirkko. 70 vuotta sitten näillä kallioilla kirmasi kaveri, josta kasvoi maailman kuulu säveltäjä, kapellimestari. Hän on tänään täällä. Tervetuloa, Leif Segerström. Kiitos. Katsotaan, mitä meillä on mukana. Nämä ovat Graalin kellot. Siellä ei ole Voltenperirte klavier bahimaisia puolia koko sävelaskelia, vaan siellä on hertzlukuja. Ja ne on just oikeat. Siksi ne soi niin kauniisti. Mutta tuollahan on vaikka mitä nameja. Siellä on niin, jos me ruvettaisiin tekemään jotain, niin sitten siirrytään kyllä Amerikasta tuonne Ranskaan. Ja siellä on muuten yksi hyvä viini, Elsass-viini. Jos katsoo sen Alsace, A-L-S-A-C-E, niin sehän on Leif Segerström Ace, eli mun paras. No näin se Elsassin viini tuli namiksi. Mitä tässä nyt on? No täällä on kaiken A ja O, eli leipää kun laittaa, niin tarvitsee jauhoja ja vettä, mihin ne sekoittaa. Ja tää oli aamulla niissä linnoissa, että noin 3 tai 3/4 sytytettiin uuni ja sitten laitettiin leipää. Mutta miten tiedettiin, että uuni oli tarpeeksi lämmin? No joo, katsottiin, että mitä oli edellisen illan hurlumheistä, mitä siellä oli kivaa, jota saattoi ottaa ja vaikka pistää nam-nam pieneksi palaksi, mutta kuitenkin siellä jos otti jotain ja sekoitti, no joo, okei, vettä ja leipää ja sitten ei kuin jauhoja. Ja sitten kokeiltiin, että tuleeko se mustaksi. Silloin kun se tuli mustaksi, niin silloin flammkuchen melkein syttyi palamaan. Ja tämä on se, mitä sitten ei voinut heittää pois. Koska oli 3 tuntia ja 6 tulee jo joku aamuvirkku, mutta ainakin 7-8 niin ruvetaan jo syömään vaikka mitä. No, näyttää lupavalta. Täällä on iso kulhollinen jauhoja. Sitten meillä on täällä erittäin herkullista ja tuoksuvaa purjosipulia. Mutta sen alle tulee kyllä nämä crème fraîchet. Kyllä. Täällä on meillä oliiviöljyä. Meillä on myös muita täytteitä, mihin kohta tutustumme paremmin. Joo. Mutta Leif, mainitsit, että tehdään taikina, jossa on pelkästään vettä ja jauhoja. Ei mitään jauhoja, ei mitään hiivaa eikä mitään pulveria. Mainitsit minulle aiemmin, että vesi mitataan snapsilaseilla. No joo, se on niinku kyllä juttu, mutta katsotaan, että kelpaako, onko se suomalainen vai onko se ulkolainen. Täällä on monenlaisia laseja. Mikähän näistä nyt sulla kelpaisi? No toi sarpaneva olisi kiva. Sarpaneva olisi kiva. Täällä on sarpaneva. Sitten on myös muunlaisia laseja. On aivan pienikin lasi. Laitetaan nyt suomalainen. Niin tämä ei ehkä riitä, ihan tämä pieni. Tämä suomalainen sarpaneva. Joo, pistä sinne. Okei. Paljonko laitettiin? 3. 3. Ihan piripintaa. Joo. Marskin malja. Okei. 1, 2, 3. No niin. No sitten ruvetaan. Siinä oli vesi. Ja sitten laitetaan jauhoja. Onko sulla semmonen, onko sulla kone vai? Mulla on kone. Mulla on ihan tuolla kone. Automatiikka toimii kyllä. No niin, no nyt sitten. Paljonko heitetään jauhoja joukkoon? No et siitä tulee taikina. Minkälaista tulee tuosta?
Kokeillaanpa. Voit käydä istumaan, jos haluat. No joo. No niin. Katsotaan, mitä siitä tuli. Meillä on vähän onnekkaampaa nyt kuin silloin muinoin Elsassa, kun meillä on kone, joka tekee taikina. Miltä sitä vaikuttaa? Joo. Onko liian paksua vai sopivaa? Tämä on ihan hyvä. Mä olisin voinut niin kuin kädelläkin näitä. Mutta paljonkohan tästä tulee? Laitetaanko pieni? Kokeillaanko ensin pieni? Niin. Miten onnistuu? Mitä sä kerroit, mikä tämän leivonnaisen nimi oli siellä Elsassissa? Flammkuchen Tartflambe. Siis Tartflambe, eli liekkikakku. Liekkikakku. No. Nyt meidän pitäisi varmistua siitä, että kuinka tulikuuma tämä meidän uuni on täällä, että onko montako halollista suntiot on siellä viime yönä polttaneet. Voisiko suntiot ystävällisesti mennä katsomaan joko... Onko siinä 250 ja se on uunin pohjalla, kun laitetaan. Ei yhtään ritilällä. Ihan siihen. No niin, kyllä mä varmaan tästä tehdään nyt. Niin. Nyt sitten öljyä. Laitanko minä vai sinä vai? Jos mä nyt nousen ylös, laitan itse. Se on hyvää oliiviöljyä. Sitä laitetaan pohjalle, että se tarttuu tuohon paperiin ja sitten se ruskistuu mukavasti. Mitäs jos toi uuni on noin hirveän kuuma, niin eikö se nyt kärryä kerralla kaikki, vai mikä sitä siinä on, että se on niin kuuma? Se polttaa sen mustaksi ja silloin se on valmis. Okei. Eli reunat ilmeisesti kärvenee, jos niissä ei ole täytettä, ja sitten keskiosa pelastuu, missä on täytettä. Joo, joo. Meillä on palmusunta oikein mukava, helppo ohje, jota jokainen voi kokeilla kotona. Ei tarvita paljon aineita, ei siihen kuulu myöskään paljon aikaa, ellei halua viihtyä leipomisen seurassa niin kuin me haluamme. Nyt me levitetään öljy tänne peltille. Mistä sä oot keksinyt tämän leivonnaissutun? Oletko sä ollut Elsassissa itse ja saanut maistaa? Mä olin Stadtfilharmonia Rheinland-Pfalzin ylikapellimestari. Kun mä lopetin, niin silloin muutuin Ehren-dirigentti, eli kunnia-dirigentti elämän loppuun asti. Ja se on siellä Elsassin vieressä, tämä Rheinland-Pfalz. Että siellä, missä Büchner paljain jaloin meni yli rajan sieltä Ranskasta Saksaan, niin se on siellä Wissembourgissa ja sitten Weiler Schloss, niin siellä on se paikka ja siellä on sitten se linna Burg Berwartstein. Ja siellä herra ja rouva vaaleja ehkä 15 kissaa asuivat ja siellä me oltiin myös asumassa. Ja Flammkuchen on, se laitetaan siellä Flammkuchen päivänä. Ja se on sen päivän niin kuin loppuun sitten, kun on ollut edellinen ilta suuret juhlat. Nyt katsotaan miten se... Taikina on täällä. Joo. Kaulitaanko se tuossa peltin päällä? Kaulitaan kahdessa paikkaa. Okei. Otetaan vähän näitä tarvikkeita pois sieltä, että sulle tulee tilaa lisää. Tässä on vähän suurempikin kauli, jos haluat. Tämä pieni kaulin on sitä varten, että voi sitten vielä peltillä viimeistellä. Sä voit antaa ne purjot mulle, jos ne on tiellä sulla siellä. Kiitos. Tästä pitäisi tulla ihan pergamenttia. Mites muuten silloin, kun juoksit täällä Temppeliaukean kallioilla, niin
Olit tullut 3-vuotiaana Helsinkiin. Joo, 47 tultiin sinne ja meillä oli semmoinen vaunu, niin kuin, tavaravaunu, ja siihen pistettiin kaikki husoli sieltä sitä Sundsgatan seksi, joka oli osoite siellä Vaasassa. Minäkin laitoin sinne 3 asiaa. Siellä oli puuhevonen ja hinkki ja joku nukke vielä siinäkin, ei kun auto. No näillä mä pärjäsin ja mä, sitten kun se tuli matkatavara asemalle, niin sitten käytiin hakemassa ja numero se ja se oli se meidän vaunu, niin siellähän ne oli niin kuin olin asettanut. Aika söpösti. Kaikki pääsivät perille. Ketä teitä oli matkassa? No siis perhe, siis isä Selim, äiti Viola ja siskokset Gunilla ja Marianne. Marianne syntyi 32, Gunilla syntyi 39 ja minä tulin 44, että eroja oli kyllä. Mutta saatiin heti jätskit ja Magu Leifana siinä oli ja Trip Trap Trull. Ensimmäinen paikka, missä asuttiin, oli Ruusankadulla. Myöhemmin sitten Mannerheimintie 91, Aravatalo. Ja kun te tulitte junalla Helsinkiin, niin kattojen päällä oli tekstejä ja sä olit 3 vuotta. No mä isoja kirjaimia kyllä jo hallitsin. Mutta osasit lukea jo isoja kirjaimia 3 vuotta. No, siinähän oli se Nikolajev, missä nyt lukee hankkia. sitä ennen mä olin ollut myös aika jännässä tilassa sairaalassa, koska tuossa tuli tämmöinen paise. Ja se otettiin pois ja silloin piti nukuttaa. Ja sitten lääkäri sanoi, no jätliin vuoden nyt nu reknati tiemen, nyt eikö sun liittensä. No ja kannuu, mä sanoin, et vuotunut tiltä. Niin siinä kävi. Ja ei kulunut aikaa, kun alkoi nuotien lukukin sujua. No joo, koska mä kysyin isiltä ja tai se alkoi siitä, että mä olin kiinnostunut siitä pianosta, joka oli pystypiano. Ja avaimenreijän niin siellä puolella oli kirkasta ja tuolla puolella oli tummaa. Ja nyt muuten, jos me luovutetaan, tehdään näin pieni kokeeksi. Tehdään semmoinen koe-versio. Sitten, sitten ei laiteta isoa nyt. Niin mä yritän. Otat sen pois ja sinne meni. Joo. Kellu oli vyölyssä, vaikuttaa lupavalta. Kyllä, ja nyt pitää vähän vielä siistiä siellä. Joo. Tämä on vähän pienempi kaulin. Itse asiassa toi on niin kuin muija, mutta muusikot osaa aina soveltaa. Säkin soitit äsken kauhalla. Joo. Se oli muuten kauha, joka oli Savonlinnan sunnuntaitorilta ostettu ja mä tingin ja sain sen vähän. No mites muuten, sä kerroit, että sulla oli puuhevonen, mutta sulla oli muitakin ihania mieltymyksiä. Raitiovaunut. Silloin Helsingissä kulki jo raitiovaunu. Joo, ja me kuljettiin niitä ja sit mulla oli karulanka ja salissa, niin siellä oli mun oma puuratikka ja se meni niiden lankojen alta. Ja no niin, se on nyt näin. Se on nyt näin. Eli meillä on taikina, missä on vehnäjauhoa ja 3 snapsilasillista vettä. Ja me ollaan taikina tehty valmiiksi ja nyt me ollaan kaulittu se. Ja se on uunipeltillä, jossa on leivinpaperin päällä ihanaa oliiviöljyä runsaasti. Ja nyt tämä taikina on täällä peltillä, niin siihen laitetaan taikinan päälle cream freshia. Nythän on mahdollista nykyaikana tehdä myös tämä taikina, jos haluaa, niin gluteenittomista jauhoista ja käyttää myös vegaania cream freshia, joka on sitten vegejuustoa. Sitten myös nuo päälliset pitää valita vegevaihtoehdon. Pitää kiinni siitä juustoa, jos sanoo vegejuusto, niin se lähtee pois. Meillä ei ole nyt sitä vegejuustoa, tämän on ihan aloillaan tässä peltillä. Herkulliselta näyttää.
Joo, niin tämä toimii. Mites muuten tuota, sä kerrot, että teillä oli pystypiano kotona, niin oliko sun vanhemmat muusikoita vai kyllä, miten kyllä. Sä pääsit musiikin maailmaan sisälle pienenä? Ei, kun hän oli ihan supermuusikoita. Se oli, mä olin niin kuin Vaasan generaalmusiikdirektori. Hän johti kaikkia kuoroja ja orkestereita ja semmoista. Ja äiti lauloi ja joko soolo tai kuorossa ja semmoista. Että aina musiikkia oli, koko päivä oli musiikkia. Ja nuotit tuli siksi, että hän joskus sitten sanoi, että no voi olla joku rengas, niin se on pitempi, mutta sitten jos se on musta, niin se on neljäsosa. Ja siihen tulee sitten vielä kaulakin ja sitten niiden kaulojen päälle tulee näitä viiriä ja 1-2 sellaista, niin se on 6 osaman, 1-2-3 on 32 osaa ja 1-2-4 on 64. Onko myös 5 sellaisia? On, mutta ei tuskin sitä käyttää. No se oli silloin 128. Joo, niin olisi jo. Minä en ollut nähnyt missään partituurissa 128 nuottia, mutta Beethoven käytti, ja nyt kun me levitettiin kaikki Beethoven rariteetit Turun orkesterin kanssa, niin siinä oli sitten tämä, kun mä olin oppinut pienenä pojana, vaan siksi, että mä sanoin, että voiko niitä käyttää semmoisia. No voihan niitä, ja mulla on tuolla sitten semmoinen paperi, missä on näitä, mitä mä kirjoitin, silloin me voidaan katsoa myöhemmin, nyt vaan pistetään tästä. Tässä on Amerikan pekonia tai viipaloitua pekonia silpottu pieniksi kuutioiksi. Sitä on tosi runsaasti, tulee meherä. Siellä on purjoa. Tässä kun teet tätä liekkikakkua, niin huomaan, että olet varsin runsas kätinen. Ja ilmeisesti se tämä pienenee. Kakku pienenee kyllä, mutta tämä runsas kätisyys näkyy myös sinun sinfonioittesi määrässä. No joo. Paljonko olet ehtinyt elämäsi aikana sinfonioita säveltää? No, tänä aamuna tuli valmiiksi 343. Se on tuossa pianon päällä. 343. Nyt henki tuo minulle sen tähän. Hän ei näyttäydy, mutta hän antaa mystisesti sen koko jutun, ja täällä se tuli. Joo, tämän näköistä on ensimmäinen sivu. Ja sitten täällä on 4 sivua, ja jokainen sivu on korkeintaan 22 minuuttia, mutta luultavimmin 12, 13, koska jos on 4 niitä, jos kokonaiskesto olisi 22 minuuttia, niin silloin se olisi sama kuin Sibeliuksen 7, joka on 1/2. Thank you.
Niin tätä kun mä sitten sanoin Selmille, niin sanoin, että tulepas mun syliin nyt. Tiedätkös mitä? Sulla taitaa olla absoluuttinen korva. Sulle pitää ostaa nyt vaikea instrumentti, viulu. Siinä ei näy niin kuin kitarassa näkee, että tuossa ja tuossa. Ja tota, jos soitat kornettia, niin kyllä se jotenkin tulee se sävel siitä. Ja pianossa ne on kaikki jo viritettynä. Mutta viulu, se pitää osua niin kuin pasunallakin. Mitä ikäinen sä olit, kun sait eka viulu? No mä vasta 8-vuotiaana. Ja sitten viulun lisäksi sulla on ollut paljon muitakin instrumentteja. No mulla oli semmoinen silver trumpet, jonka mä sitten keikkarahoilla myöhemmin ostin, Imperial. Ja tota, sillä mä soitin esimerkiksi kappelissa, kun se kapellimestari oli. Mikä sen nimi nyt olikaan, niin, se johti. Ja sitten kerran yhtenä aamuna, niin siellä puuttuikin trumpetti ja mä sanoin, mä olin ottanut mukaan, se on tuolla kellarissa, mä voin mennä soittaa Alastalon tilalle kakkos trumpettia ja näin siinä kävi siinä. Ja onko niin, että sä oot soittanut viulua, alttoviulua ja kaikkia? Joo, ja sitten kaikki nämä nokkahuilut, koska mä olin Hans-Martin Linden oppilas ja Fabian Dahlström, sehän oli se Hangossa ja sillä. Ja sillä oli vähän silmää mun Marianne siskolle. Ja näin olen minäkin innostunut siitä Fabian Dahlströmin soitosta. Ja kun minä 61 olin mukana, viimeisessä pultissa Jussi Kolatin kanssa soitettiin Hannikainen johti Saksan turneessa, niin silloin päivärahoilla mä ostin ruusupuisen tai kaksikin alttonokkahuilua sieltä syrjistä, että se oli tärkeää. Ja... Pitääkö joo. Semmoinen huhu paikkaansa, että sä oot soittanut kahta huilua, nokkahuilua kerrallaan? Joo, niin kuin tämä, joka nyt oli uutisissa, joka oli Roisto. Että tästä, siis nenästä, kyllä, siis näitä mä soitin jo kaella. Olet pystynyt yllättämään muillakin tavoilla opettajan silloin, kun oli pieni, koska sulla oli pieni ystävä mukana pulpetissa. Niin, mulla oli eläinkaveri. Ja oli toinenkin eläinkaveri, joka tuli katsoa sitten, kun mä olin sairaalassa. Se oli se kissa, Mikki-kissa. Niin se aika pitkän matkan sieltä Mannemintie 91 Arvatalosta sinne lastensairaalaan. Mutta mulla oli siis jätehinkistä kiva, aika minun mielestä ihan puhdas hiiri. Niin se oli mun taskussa, tai se oli myssyn alla, ja se asui mun pulpetissa. Tällaista mä kannoin siellä mukana. No. Nyt me mennään katsomaan, kuinka kuumaksi suntiot ovat saaneet Temppeliaukion kirkon uuniin. No se vaan nyt sinne, niin se on sillä sivulla. Onkohan tää nyt kypsä? Onko se palannut riittävästi reunoista? On.
Laitan tämän, koska pitää osata leikkaa. Joo. Olette juhlapyhinä olleet Meilahden kirkossa. Nyt on hienoa, että palmusunnuntaina olet kanssamme täällä Temppeliaukion kirkossa. Tässä on meidän palmusunnuntain herkku. Se on onnistunut tosi hienosti. Reunat on vähän niin kuin palaneita, mutta keskusta on oikein mehevän näköistä. Ja nyt kun sä laskit ton sun tahtipuikon tuohon pöydälle, niin me voidaan, tarkoitin tätä, joka äsken heilui tässä, niin sä voit leikata sillä nyt tätä meidän ihanaa liettipakkua. Se on nimittäin niin, että siellä Ranskassa niin vaellusslossissa tulee tämmönen, ja sit kaikki syö sormilla, mutta on yksi veitsi. Ja vuorolla, nyt sinä leikkaat meille, uusi kakko, nyt sinä leikkaat, niin minä olen nyt se, joka sain vuoron, ja minkälaisia mä nyt leikkaan tästä. Ja nyt Leif leikkaa meidän ihanaa liekkikakkua. Me täältä Temppeliaukion kirkolta toivotamme teille kaikille oikein ihanaa palmusunnuntaita, kohta alkavaa hiljaista viikkoa, pitkäperjantaita ja sen jälkeen pääsiäisaamuna aurinkokin tanssii. Hyvää pääsiäisen odotusta. Kiitos Leif sinulle. Kiitos.